Joy TinyS-kuulokkeiden resetointi. Katso, että kotelossa on latausta, sen näet sinisistä valoista. Pidä molemmat kuulokkeet kotelossa, paina 10 sekuntia molemmista napeista niin kauan, että molemmat valot vilkkuvat nopeasti. Odotetaan. Vielä kestää. Kohta vilkkuu. Nyt vilkku molemmat ja ota kuulokkeet kotelosta pois ja ne yhdistyvät toisiinsa. Resetointi on tehty. Jos haluat varmistaa täydellisen resetoinnin, poista Joy TinyS-kuulokkeet ensin puhelimen Bluetooth-valikosta ja laita Bluetooth kiinni. Ja sen jälkeen teet sitten sen resetoinnin ja varmistat, että kuulokkeessa on se lataus. Se meni 10 sekuntia painamalla ja sen jälkeen kun valot ovat vilkkuneet, otat ne pois ja löydä ne puhelimen Bluetooth-valikosta uutena TinyS-kuulokkeena. Resetoinnin jälkeen kaikki yleisimmät ongelmat poistuvat ja kuulokkeiden mikrofonissakin saattaa tapahtua positiivisia muutoksia, koska kaikissa puhelimissa ei Bluetooth ole uusinta niin kuin TinyS-kuulokkeissa.